Huomenta kanssaihmiset YouTubessa ja ympäri Suomea ja ympäri maailmaa. Ja mitäpäs tässä lauantai-päivänä 24. päivä syyskuuta ja kello on jo 5 illalla ja minä vasta heräilin tuossa. Menin vähän viime yö myöhälle. Joskus se oli jo melkein 6 kello, kun minä pääsin nukkumaan. Ja taosikkaan minä jo aikaisemmin nippiä syvän vasta, tuossa heräsin silti. Että arvelin, että nukun kaikki univelat pois. Laitoin kaikki äänettömälle ja nukuin pois univelekoja ja silti kyllä tuntuu, että väsyttää ja varmaan näkyykin. Se hyvä puoli oli, että kävin vaalla. Tuossa noin ehkä 1,5 viikkoa sitten kävin vaalla ja minä olin aikaisemmin jo melkein 111 kiloa. Että minä olen pitkin videoita puhunut siitä, että niinku minä olen lenkkeillyt paljon ja tuolle, niin mulla oli alun perin viime syksynä vuosi sitten paino, niin 152 kiloa. 152 kiloa, kyllä. Ja viime keväässä sain puotettua 132. Siitä sain puotettua 120. Ja nyt tälle syksyyn 111. Ja niin nyt taas sitten tuossa välissä tuli syöttyä vähän enemmän taas kaiken näköistä karkkia ja muuta, niin tuli lihottua taas 120 ja rupesi harmittamaan ja taas rupesin sitten tässä punttiin vetämään ja juoksemaan ja tuolle, niin nyt oli 115,1 oli tänä aamuna. Olen ihan tyytyväinen. Ja sitten takaisin Alvadin paketti. Sinne piti laittaa minä laitoin vielä ihan täydelliset mallikoodit niinku vakio vilkuista, mitä minun Mazdaan tuli sieltä, nämä kirkkaat vilkut, mitä näytin tuossa, mitä on nämä paketit. Ja minä näytin teille nämä uudet kirkkaat vilkut, joissa on myös parkit. Tällä puolella on parkit, mutta ensinnäkin, mien tainnut sanoa tästä teille. Kirkkaat vilkut, jossa ei ole yhtään porkkana, niin eipä kun polttimo otat pois, niin siellä sisällä on silti oranssi tuommoinen lätkä tuolla, eikä polttimo on perus. Ja piti olla kirkkaat vilkut. Niin se ensin ei ärsyttä. Ja sitten kun nämä on muovi hitsattu kiinni, näitä ei saa edes auottu. Mutta kaikkein eniten vituttaa se, että nämä ei edes ole oikeat vilkut koko vitun autoon. Tässä on vakiovilkuista tummennetut. Joo, huomaatte kyllä, että on halkkeillut liian kosteessa tilassa tummensin. Ja tälle niin meni tämmöiseksi, mutta mulla oli varavilkut ja mie hioin 1200 nää ensin puhtaaksi, annoin kuivaa ja sit mie maalasin tuossa takapihalla nämä, anteeksi tuo kuulosti taas ilkeätä kun löin mikki, mutta maalasin takapihalla ja toin tähän sisälle kuivumaan ihan tähän olohuoneeseen, tuohon taakse, tuohon pöydälle. Ne on nyt paikallaan tuolla autossa, mie en nyt niitä voi näyttää. Mutta ne onnistu tosi hyvin ja ihan samalla tavalla tein kuin nämä, mutta eri paikassa vaan. Ja samasta pullosta. Niin verratkaa nyt jumalisten näitä. Eihän mie tajunnut sitä ollenkaan, kun mie katoin. Mut jos nää laittaa apatteerolla kohille, niin tähän on niinku
tyyli 4-5 senttiä pitempi, tää vakiovilkku. Tää on paksumpi, siis tälleen niinku, ja tota, korkeampi, ja tota, täällä ei ole tätä tämmöstä ollenkaan niinku tämmöstä ihme kulumasta täällä nurkassa. En, nää ei niinku käy mitenkään, toiseksi sen näissä vakioissa takana ei ole mitään. No, miksi tää nyt ei, no niin. Ja näissä on takana hirveästi tavaraa. Niin ei nää niinku käy mitenkään. Siellä puskurin sisällä näiden kohdilla niin ei ole mitään muita reikiä, kun tälle on paikka tälle, mikä tässä on tämä hommeli. Ei mitenkään. Ja mie en tiedä, mie en ole vielä ilmoittanut tonne Alvadille. Kaikki muut osat oli ok, täysin käypäset. Mut tuota, nuo ei tuota, mitenkään, ei. Ei saa edes modattu. Muuten saisi ehkä jollain tavalla modattuihin niille tehty tavallaan paikat. Mut kun siellä takana on tosiaan niin ihan ummessa ne. Ja se luultavasti, jos ne leikkaisi mitä me kahtelin, niin se läsähtää kassaan se puskuri silleen. Sitä häviää kaikki. Kaikki niinku tota, tuommoinen. No siitä päällispuolelta. No en tietysti tuo uuden viliku, jos sinne välin tumppassa on, niin kyllä se sitten varmaan niin kuin kestää enemmän taas, mutta joka tapauksessa mie tummen sinne omat vilkkusa, ja siitä tuli erittäin hyvä. Ei näy yhtään tota, just sen verran, että se ei näy se, kun ne on oranssit, niin se ei näy se ollenkaan se oranssi sieltä läpi. Vaan ne näyttää ihan mustilta, mutta niistä näkyy ihan törkeen hyvin onnistu. Niistä näkyy tosi hyvin vilkku läpi ja ei mitään ongelmaa. Yksi muutenkin, mikä minun ärsyttää näissä vakiovilkuissa, nämä on tämän mittaset oikeasti. Ja siis miettikää tästä kohdalta, niin kuin tästä kohdalta, mie näytän, niin loppuu. Se ei nyt näy tässä, kun on tummennettu, mutta niinku tästä kohdilta niinku, pelkästään tämä puoli on vilkkuu. Loppu tämä on ihan täysin turhaa. Tämä ei niinku palaa ollenkaan. Tänne ei tule mitään sädevallo, tänne ei mitään tule. Että tästä kohti voisi leikata poikkeen ja pelkkä niinku, tota, tämä osa voisi jäädä jäljelle. Että tämä voisi jättää vittuun. Mä en ymmärrä, miksi tässä on tämmönen niinku 20-senttinen pätkä. En tiedä, varmaan 25 senttiä melkein. No ei, ehkä ihan. 20 senttiä ainakin. Tämmönen pätkä turhaa muovia tässä. Et mie en vaan ymmärrä. Mie jo mietin sitä hetken aikaa, että mie muokkaisin ne reijät tosi pieniksi. Mie leikkaisin tämän tästä ihan niin reunasta kuin pystyy tästä vilikun. Ja sitten täältä toisesta pestä leikkaisin kansa ihan, tai toisesta vilkusta tota, tämän samaan pään, että siihen ei tulisi tota, ruuvinreikkä, mutta pakkohan se olla. Niin tästä ruuvinreijän tästä kohdalta leikkaisi pois ja sitten liimmaisi tähän. Hios kunnolla ja sitten tummentaisi tai lakkaisi, niin sitten siitä tulisi lyhyt, mutta samanlainen. Sitten vaan tekisi ruuvin paikan sinne ja sen loppupaikan muokkaisi siihen jonkun tuota, liimmaisi ensin, että siitä tulee sopivan kokoinen reikä. Ja sitten muovihitsaisi siihen tai tuota, takapuolta lasikujuttaisi umpeen sen tuota, reijän ja sitten pakkalaisin. Tulisi semmoiset pienet nätit vilikut. Toinen, mikä oli myöskin ideana, että lyödä tuommoiset vilikut paikalleen, hioo ne ja lyödä lasikujutta siitä päältä ja tuota, sitten lyödä yksinkertaisesti umpeen. Ja sitten tuota, muokata jostain toisesta autosta. Esimerkiksi niin kuin hetken kävi mielessä sekin, että pyörälamppu sen ladan nuo sivuvilikut, ne pienet pyöreet, semmoiset laittaisi vilikuiksi keulla. Hyvin pienet, mutta kuitenkin näkyvät.
tai sitten 100 Datsunin vilkkuja olisi mulla tuolla kotipihassa Polovijärvellä, niin semmoset löysin ne pyöreät vanahalliton vilikut paikalle, niin siitä tulisi aika siisti. Sitten, tai vaikka vähän upottasi, en tiedä. Mutta siellä joka tapauksessa nyt vakiovilkut tummennettuna paikallaan, ja ne on ihan hyvän näköiset. Mie vaan huomasin sen, ja mie en muistanut sitä taaskaan, että mie ostin 2 pulloa tummennuslakkaa. Niin kuin mie näytin teille, että mie ostin 2 punaista ja 2 mustaa. Ja enhän minä tajunnut, että sitä mustaa männöä kuitenkin etuvilkkuihin, sivuvilkkuihin, etuparkkeihin, ja sitten vielä koko takavalopatteri. Niin se yksi pullo meni jo noihin kahteen vilikkuun. Siis 4 vilikkuun periaatteessa, kun nuo ekat meni aivan piloille. Josta mie en ymmärrä, minkä takia se teki tuon. Vaikka me ihan samalla tavalla tein molemmat. Tonni 200 vesihiomapaperilla hion ensin tuolleen pyörivällä ja sitten pittussuunnassa niin kunnolla, että ei vaan yhtään mitään nystyjä tunnu. Sitten tosi korkealta ja hyvin hittaasti, että... Mutta se oli vissiin se, että tuolla vessassa on lattialämmitys sekä patteri. Siellä, että onko siellä niin kuuma vai että se kuivui liian nopeasti vai oliko siellä liian kosteita. Mie en usko, että siellä oli liian kosteita, koska siellä ei ole suihkussa käyty ei mitään parin päivään ja niin kuuma, vaikka ovi oli auki. Niin sitten tuolla takapihalla tosissaan maalasin ne tai lakkasin ja... Toin tuohon pöydälle kuivumman nätisti ne, niin ehkä tunnin kuivuvat ja ne oli niin nätit kuin olla ja voi. Ei ole yhtään mitään halakkiimaa, ei yhtään mitään, on niin silleen, että ei mitään. Ja tuosta minun on sanottava tuosta Pildeman lakasta, että se kyllä kestää. Siis niin kuin tuo, mulla on tässä tätä lisää. Että mie suosittelen, jos joku oikeasti haluaa lakata, tummentaa takavaloja tai ylipäätään ihan samaa mitään valoja. Tässä lukee, että tämä toimii lasissakin. Mie en tiedä, en ole kokeillut. Mutta pitäisi kestää, olikohan tässä vielä, lukikohan tässä jotain, että... Naarmuuntumattomaan ja iskuja kestävän maalin kiilto kestää. Näin lukee. Ja me on ihan samaa mieltä. Ei mulla mitään valitettavaa ollut tosta lakasta. Tosi siistin pinnan tekee. Pari minuuttia pitää käyttää ennen kuin se anteeksi, kamera katkesi hetkeksi, koska mulla ei taaskaan ollut kone piuhassa, niin sitä pitää ravistella se 2-3 minuuttia tosi hyvin, ja sen pitää olla lämmin sen pullon. Se muistakaa, että pistäkää vaikka vesipatterin päälle, joka on hiukan lämmin siksi aikaa, tai lämmittäkää vaikka hiusten kuivailla sitä pulloa sille, että pyörittelette ja ravistelette sitä, että se on ainakin kädenlämpöinen. Niin kuin ihan mikä tahansa maalipurkki, niin tulloo paras tulos. Ei tule rykimiä, ei tule mitään semmoista turhaa. Mutta nuo Pildeman takavalo, tai siis ylipäätään valolakaat, niin suosittelen. Ihan täysin toimiva ratkaisu, eikä jos vaan niin kuin malttaa olla... Eikä tarvi edes malttaa. Se on tunti ja se on rutikuiva. Sitä voi ihan käsiin kosketella, kuha ei niinku puristele. Sen voi lyö paikalleen tunnin jälkeen ja se on siinä. Se on ihan sama, sattako vettä vai mitä tuolla pihalla, mutta se toimii. Se ei lähde sitä ennen mihinkään. Siihen ei tule mitään. Siihen ei tartu mikään eikä
Se on... Ei ole tota todellakaan niinku mitään Bilteman mainostusta, että paljon on sieltä sanottavakin, mutta niinku tähän mennessä niin nuo, minä olen kolmatta kertaa nyt ostanut noita. Ja joka kerta minä ostan kaksi pulloa ja minä en muista sitä, että minun pitäisi ostaa sitä enemmän varalle, koska sitä, se ei riitä se yksi purki paljon mihinkään. Että jos sulla on tarkoitus tummentaa vaikka pelkät takavalot, niin osta silti kaksi pulloa. Kaksi näitä pikkupulloja. Ja tuota, samaten jos sulla on sitten tarkoitus tummentaa muuta, niin kuin etuvilkut, etuparkit, sivuvilkut, niin ehdottomasti joku 4 pulloa, 5 pulloa saattaa olla ihan sopiva. Että se ei vaan lopu kesken. Kyllä se vituuttaa, jos jossain vaiheessa joku, niin kuin mullakin nytte. Mulla on parkit vielä lakkaamatta, mulla on takavalot lakkaamatta, ne oli lakattu, mutta tota, mie en edes kysynyt katsurilta, mie vaan hialsin nuo vilikkujen kohdat niistä äkkiä tota, jollain random maalinpoistoaineella pyyhkäsin poikkeen, ne on ihan törkeän näköisesti nuo takavalot ja samaten kuin etuparkit. Mulla on tuossa uudet käytetyt etuparkit, niin tota, mie ne kanssa hinkkaan tuolla, ottakkeepas ihan sekunti. Nyt en muuta itse asiassa ymmärrä, minkä takia tää tuota rykäsi äsken kameran pois päältä, koska 19% on akussa virtaa. 10% aikana se yleensä lätkässä jo kaikki kiinni. Ja sitäkin me ymmärrän, vaikka ne on tota USB-jakajassa, jossa on oma virtansa. Sieltä on mennyt dataa tänne. Mikit kaikki on kiinni tuolla USB-jakajassa ja mikki ei katke. Eli mikitys menee edelleen tuonne USB. Siinä on viikon käynyttä talvivaara. Ja vaikka minä koko ajan kehun tätä tietä niin kuin oikeasti huomaamatta, niin nyt mulla on muutamia valituksia oikeasti sanottavana kyllä TFV8. Eli muuten ollut hyvä tankki. Ato kestänyt jo yli varmaan kohta 2 kuukautta. Ilman mitään. Täys VG:llä ajettu koko ajan 100 wattilla. 100-150 wattia on noin se, mitä mie on käyttänyt, mutta noin 100 wattilla mie on ajanut niin kuin nyttekin ajan 100 wattilla ja TFV8. Niin tämä, kun se ei suostu sitä tota, ja mie en näe sitä itse, jos tota... No ei se nyt sitä taas tarkenna nyt, please. Eikö tarkenna? Kun on tota... No nyt. Kahtokkee tuota reunaa. Siis tää tippi on muovii. Niin tää pikkusenkin, niin tähän tuli jo ensimmäisen viikon sisällä parit hampaan semmoset kolhasut. Ja nyt tää tippieellä tuota, tuohon asfalttiin onneksi, niin eihän tää tippi kestä mitään. Mie en löydä näitä tippejä mistään. Siis tää on ihan paskana tää tippi. Näkyy jo sinne asti, kun tälleen näyttää, että se on hirveä ranto tässä. Mä ajattelin, että mä otan tuota vesihiemapaperia, otan tämän tipin tästä irti ja pyörittelen veden kanssa tämän tasaiseksi. Mä kahtelin tuossa, niin en mä löytänyt liikettä ainakaan näitä perusfirmoja, Puffila, Winvape, Vapetalo, Happy Use ja nämä. Niin en mä löytänyt niistä mistään, että olisi tippiä löytynyt.
etäs niinku normi videopora ja tippejä. Niin sitten löysin eBaystä kyllä, mutta ne maksaa tyyliin 7 € kappale. Keraamiset tai muoviset. Niin mistä saa varaosia? Mistä saa ylipäätään varaosia? Kertokaa mulle oikeasti kommenteissa tuonne alasta, mistä saa varaosia näihin vehkeisiin? Mie en ymmärrä. Kun joku vapauttajissa tuolla Fasebokissa sanoo, että kyllä tuolla joku Kiina tai Japani, en muista, joku firma oli, mistä saa tilattua tiivisteitä ja kaikkea mahdollista krässää ihan niinku... Ihan niinku tankkeja tavalla osina, että ne on niinku klooneja, mutta mulle mitään väliä, kunhan me saisin uuden tipin tähän. Ja mielellään metallisen. Tää tippi ja tää yläosa etes lämpee tässä, niin mie en usko, että mitään vaikutusta olisi, jos tässä olisi metallitippi. Ja se olisi paljon siistimmän näköinen muuten, jos siinä olisi metallitippi tämmönen. Jos ei muuten, mie otan muuten niin mitaa tästä talteen, kunhan mie löydän tönärini jostain. Työntömitta, niin mie teen tähän, mie käyn tuolla, kunhan mie käyn seuraavan kerran tuolla Polovjärvellä siellä, niin mie käyn sorvoomassa siellä, niin rosterista sorvoon tuon tipin tähän, kunnon tipi, että abatterolla samoilla mitoilla kuin tämä, mutta ehkä saisi olla pari milli pitempihin jopa, se olisi vähän siistimmän näköinen. Ja nimenomaan rosterine, että se on sitten, hion sen, jolla 2 tonnarilla vielä sorvissa. Monta kertaahan se pitää kahtoa kohille, että se käypi, ja sitten pitää kahtoa nuo 2 juttua laittaa. Tai no mie en tiedä, mie laitan varmaan yhdellä isommalla tiivistellä, eikö tuo kestäne sillekin. Se on kyllä aika pitkä tuo. Muuten on kestänyt, tää on nyt muutamien päivien sisään tippunut aika monta kertaa, ja mie en oo saanut tästä lassia hajalle. Karmahan se tietysti kuittaa nyt, kun mie sanoin noin. Akuut alkaa olla tyhjänä. Ja TFV8 muuten, niin T8 koililla, niin toimii muuten sikeleinni kanssa 100-wattinen lussa. Niin toimii yllättävän hyvin tappilla, että on 100 wattia, niin mie tykkään, että ei mitään valittamista muuta kuin se, että syöpi akut aika äkässä, kun tappivirroilla ajetta. Mitäs muutamia osasin? No eilen tuli viettyä serjätteet, serjätteet sen tuonne. Vittu, kun me taas sönkötän, kun me on vasta herännyt. Tuli viettyä tuonne paikalliskeräyspisteeseen, niin ihan älyttömästi rommuu. Koneosia lähti hirveästi. Pari töllöä, littutöllöä, mitä on yrittänyt korjata, lähti. Semmoinen saatanan painama. Onneksi kaverille mukana, niin saatanan painavaa plasmatöllö ja muuta, mitä yritin korjata, mutta ei, HD ready. Ja yksi näyttö, tietokoneosia, muuta, siis ihan kaikkea muista. Kun me on kerännyt niin paljon se, niin kuin, elektroniikkaa tuolta korjattavaksi, että tuo kun näki sitten oikeasti, miten sekaisin tämä mökki. Tai ei tämä enää ole niin sekaisin. Minä sanoin joka laussa sen, tai ei tämä enää. Mutta siis tämähän on ihan järkyttävän sekaisin tämä mökki. Täällä on niin paljon kaikkea rommua, että hohoi. Ja tosiaan tuli viettyä kuorma, ja auto oli ihan täynnä. Ihan, siis niin täytteen puukattu, kun olla ja voi, että kontti nyt ei hirveästi sovi muutenkaan, mutta sinnehän oli, joka ikinen läpi oli täynnä, ja takajalkatilaa, takapenkki, mitä ei nähnyt taakse, kun oli niin paljon sitä tavaraa. Ja me muutama, ehkä
puolitoista viikkoa sitten kävin, niin mä löysin laatikossa muuntajia. Ja muuntajia aina tarvii joka asia. No, otin laatikollisen muuntajia. Ja siellä oli sitten pussi. Että mikähän tämä on? Nokian puhelimia. Mä en tiedä sanoinko me jo aikaisemmassa videossa. Taas muisti ei toimi. Mut niin oli Nokian puhelimia varmaan kymmenkunta. Ja suuri osa vielä toimivia. Ja muutama kolme mokkullaa löysin samassa pussissa. Ja käyttämätön 3G-mokkulan lisäantenni. Semmonen pikkunen, ehkä tuommoisella joholla oleva, mikä tulee niinku ikkunaan. Tai siinä on vielä käyttämätön tarra semmonen, että saa seinään tai johonkin kiinni. Että se tulee siihen perusliittimme. Semmonen oli kansa sille yhdelle mokkulle. Kaikissa oli nuo kortit paikalla. Siis SIM-kortit. Ne on hävitetty. Mut niinku esimerkiksi 320. Tässä on näyttö hajalla. Joo, mutta toinen on ehjä tämmönen, mut se ei lähde päälle sekään. Eli sekään ei sinällä ole ehjä. Sitten on... Saisiko näitä mitenkään? Ei näitä oikein saa läjään, kun ei ole itse puhelinta. Jotenkuten... Että oikein tyylikkät pinkit kuoret 320 vielä tuommoisilla tyylikkäillä napeilla. Siihen on ihan se... Se ei nyt tullut mukaan tuota hyllystä se... Siihen on semmonen oma näppäimistö, missä on erilaiset näppäimet kuin vakiana. Tässä on vielä tää, muistatte nämä vanhan liiton, nämä vilkkuvalotarrat. En tiedä toimiko, mutta tässä on tämmönen kiinni. Nykypuhelimissahan nuo ei vissiin toimi, en oo kokeillut. Enkä tiedä, onko nuissa siis jonkun sortin batteri sisässä vai... Ottaako ne vaan siitä yksinkertaisesti siitä, en tiedä. Ei oo, nää tuli vaan otettu, tai siis kun minä en tiennyt, että on, mutta eilen kävin kansa ja löysin N95, täysin ehjä, ei naarmu, ei mitään. Takana lukee T-mobiili. En tiedä mitä se tarkoittaa. Näissä jopa helkutin hyvä kamera. Sitten kun näissä on niinku musiikkinäppäimet ja sitten on nuo toiset näppäimet ja tälle. Tää on täysin ehjä. Ei mitään niinku vikkaa. Tässä me kokeilimme ja tein tehasasetusten pallautusta ja poistin. Näissä oli numeroita. Ne poistin kaikki. Ja tälle. Täysin toimiva. Tässä on jopa wifiit ja kaikki. Ei mitään. Wifi toimi. Mie kokeilin tällä käyttää wifiä. Ja mie ajattelin, että mie hommaisin semmosen liittymän. Tuon prepaid-liittymän, mihin mie ottaisin pelkän puhepaketin. Eli mikä kestää kuukauden ja voi soittaa mihin tahansa numeroon, paitsi palvelunumeroihin niin paljon kuin lystevää. Niin otan pelkästään sen tähän, että voin oman puhelimeni heittää jorpakkoon. No en nyt ihan, mutta voin ottaa toisen numeron mukaan ja semmosen, missä ei ole nettiä. Että mie käytän sen saldon loppuun, mikä on se yleensä, onko se 6 €, mikä tulee, kun ostat tuolta R:ltä tuon systeemiä. Sitten mie ostan pelkän, koska nykyään pystyy, niin netistä ostan pelkän sen puhepaketin vain. Niin sillä ei pysty kun soittamaan ja vastaanottamaan puheluita. Sillä ei pysty menemään netti, ei mitään. Ihan sen takia, että... Facebo, kaikki muu. Että ne on muutenkin liikaa elämässä. Jotenkin.
me tota itse tota muutenkin mulla ei omassakaan puhelimessa nyt tällä hetkellä on mulla ei ollut mihinkään varaa, niin minun piti lainata sen verran, että me sain tota kaverin ottamaan mulle pelkän puhepaketin, että minä saan kavereihin yhteyden. Mulla on wifissä nyt puhelin kyllä ja tietysti netti mökissä, mutta mulla on prepaid-liittymä itsellekin normiliittymänä, mitä me käytän koko ajan, että mulla ei oikeeta liittymää oo. Niin tota, että me voisin tuo jättää tänne, antaa se uuden numeron vain tietyille tyypeille, että saavat meidät kiinni siitä. Ja tuota, tälleen. Ja tää N95 vaikuttaisi just ok luurilta siihen, että näitä löytyy. Tämmönen mientien malli, mutta tämmönen kumikuorinen, mikähän tää on. Tässä ei minusta ollut, tai siis oli akku, mutta se ei ole nyt paikallaan. Mistähän tässä näkyy malli? Tiellä. 5100. Ja en mie tiedä, onko tää olevinna joku vejen, ainakin roiskevejen kestävä tai jotakin. Sitten löytyy näitä ensimmäisiä Nokian näitä kosketusnäyttöpuhelimia. Tässä ei oo muuta kuin nää napit. Tää on ihan siistikuntoinen kansa. Ei mitään. Ja tota, tää toimii kansa. En välttämättä nyt... Mietinkö minä tätä päälle? En, minä sammutin. No vaan minä näyttää, että tämä toimii ihan täysin. Minä latasin nämä kaikki yhden aikana, kun ne kaikki laturitti oli siinä pussissa. Tämä toimii kanssa ihan täysin. Ei niinku mitään vikkaa. Ainoa, mutta minä muistan, siskolla oli tämmöinen samanlainen, ja se oli ihan järkyttävän jäissä. Jos sillä kävit netissä kertaakaan, niin se oli sen jälkeen niin jäissä se puhelin, kun olla ja voi. Mie näytän tän näin päin, jos tää vaikka näkyisi paremmin tai tälleen. No, joka tapauksessa toimii. Sammutetaan. Mitäs muuta? Tämä oli kansa yksi, joka oli ihan mielenkiintoinen. Eli siis N95 plus... Joku Nokian peruspuhelin löytyi eilen, mutta nämä muut löytyi aikaisemmin, mitä näytin. Eli tämä oli nyt eilinen löytö, tämä N95. Tässä on niinku tämmönen. Tämä on vissiin minun käsityksen mukaan Nokian niinku... Tota, tässä lukee Nokia Navigator. Ja tota, tämä on minun... Mistä tämän sai auki tämän kotelon pohjan? Tieltä josta. Nokia 6110 Navigator. Ja tota, hirveän paskanen puhelin sisältä ainakin. Tässä on tämmönen jännä läppä täällä takana, täällä on kamera alla. Ja tota... Tosiaan, niin navigaattoripuhelimia ensimmäisiä. Tuo ei pysy kiinni, tuo USB-luukku. Nyt pitäisi tutkia, että tota, saisiko näihin jotain niin kuin mahdollisesti... jotain modipäivityksiä tai semmosia, mitä joku olisi kehitellyt. Että, niin kuin mulla on tuossa omassa luurissa Syanoken modi Androidi. Niin tota, semmoisia ja sen tyyppisiä. Sitten oli joku tämmönen. Se kun tämä ei tarkennu. Tämä tarkentaa hirveän hittäs. Tässä on näyttö tosi kulunut. Mitä minä olin selvä ottavina niin taustakuvista ja muista, niin tässä on ihan kätevä, kun kameran saa pitää lilleen päällä. Ja kun lutkasta tuo auki, niin kamera on päällä. Mutta tota, eihän se mikään kummanen taida olla. 2 megapikseliä. No on se kuitenkin. Ne hirveän pienet näppäimet näille minun lonttosille, kun vertaatte minun sormen noita näppäimiä, niin hohoi. Ei niinku, ei. Että puhelimia löyty läjää ja tälleensä, että...
mitähän minä muuta osasin sanoa. Mulla olisi tuossa yksi koneprojekti, minkä löysin kansanromukasasta. Tuommoinen ikivanhaa Celeroni Windows XP-kone. 2 GHz Celeroni. Ja siinä oli 768 mekkaa, kun siinä on muisti. Ja joku atirakeen näyttis. Ja sitten on integroitu näyttis 8 megan muistilla. Ja se ei löyä päivityksiä. Siis mie jouduin, se tunnistaa kaikki tikut, että vois bootti. Mut se ei booti yhdeltäkään tikulta. Ihan sama, olipahan se NTFS vai FAT32, niin se ei booti. Ei ollenkaan. Ja en löytänyt BIOS-päivitystä, enkä löytänyt mitään, mutta sain Windows XP:n asensin siihen uusiksi, siinä oli kovo paskana, niin asensin uusiksi siihen päälle, ja siis toiselle kovolle, ja siihen päälle asensin tikulta sitten 7.32. Ja siinä mitähän kaikkea siinä sitten. No kaikki ohjelmat on nyt saanut asennettu, mutta siinä on semmoinen homma, että se ei löy päivityksiä. Siis se antaa jonkun virhekoodin ja luultavasti sen takia, että mitä me lueskelin sitä virhekoodista, niin luultavasti se XP olisi pitänyt lyödä nettiin ja päivittää se XP ensin netissä ennen kuin rupeat pystyy 7 päivittämään. Et sen noissa 3.2 on joku. Varmaan lyön XP:tä nettiin enää näinä päivinä. Tosin luulisin, että kun XP on kuitenkin 2001 vuoden käyttöjärjestelmä, niin kuka vittu sitä jaksaa enää oikeasti kehitellä viruksia tai jotta paskaohjelmia XP:lle? Kuka? Eihän siis nykyjähän kaikkien pitäisi niinku. Ja edelleen me luulen, että suuri osa käyttää 7. Niin kehitelkää vittu 7:lle niitä paskaohjelmia ja niin edelleen. No vanhat käyttökset saisi jättää rauhaa. Mulla on tuossa tuo Pentium 3 ja siinä on 1.5 GB saa jopa muistia. Kun laitoin uusimman BIOS-päivityksen ja 3 muistipaikkaa, niin 512 kampoja. Siihen on miettinyt kanssa, se ei kyllä tunnista minkä sortin käynnistystikku, USB-puuttitikku, mutta me on miettinyt, että me 3.2.7 poltan levylle ja me kokeilen 7-asentta tuohon Pentiumiin. Siitä me otan kyllä videon sitten, että tuo Celeroni nyt ei ole mitään, vaikka siinä on DDR1 muistit ja tällä, siinä on nyt 2 GB muisti. Että se on vaan ihan hupikokkeilu. Jos joku haluaa vaan lahjoittaa mulle AGB-näyttiksen, itse asiassa, niin, no, vähintään 128 muistilla ja DirectX 9 tuella, mielellään jollain vähän isommalla muistikapasiteetilla, 256, mutta 128 riittää, kunhan on DirectX 9 tuki. Jos joku haluaa vaan lahjoittaa mulle semmosen, niin mie maksan postikulut. Oikeesti. Että AGB-näyttiksen nimenomaan. Niin saan tuohon Celeronikonne sen näyttiksen, niin katsotaan mitä siitä suohan irti. Että ei pitäisi sen kummempaa. Puhuin noista akkuparakoneen kennoista, niin kahtelin niitä kennoja tuossa ja löysinkin itse asiassa kennot tuolta, mutta en ole vielä tilannut. Nyt meni kaikki rahat mitä tuli, niin vuokran maksoin auton veron, mikä on 4 kertaa vuoteen, 59 €. Auton veron maksoin vuokran. Ja hetkinen. Sitten palopuut meni oikeastaan velekoloihin. Plus sitten noin
kolmisen kymppiä meni kauppaan, enkä edes ostanut itselle mitään evästä. Muuta kuin kolme maittoa. Et kaupasta tarttu mukaan 10 purkkiä tota... Anteeksi. 10 purkkiä kissanruokkoa. Niille rottiloille. Ja tota... Hetkinen, mitäs muuta sieltä tuli? 10 purkkiä kissanruokkaa, kissanraksuja, kissahiekkaa, 3 maittoa, vissypullo. Olikohan siinä muuta? Niin ja kärpäspapereita, koska niitä pyörii täällä sisällä, kun mulla on tuo tuuletusräppänä tuossa, siis tuo ovi on silleen puolittain auki. Aika paljon, niin kärpäsiä tullut nyt sisälle. Niin sen takia on tuota, noita kärpäspapereita. Vaan ei ole kärpäspapereihin ainakaan vielä jäänyt mitään, että... 3 laitoin, 1 on vielä laittamatta, kun onnistun siihen kolmanteen tökkäsemmän sormeni, niin tietysti, niin kuin joka vitun kerta me ei ottaa, onnistun siihen tökkäsemmän, niin... Sitä kun et saa millään pois. Kloriitilla se kyllä lähtee, mutta sen jälkeen on sormet niin ilikkeen tuntuu, että hö. Kylläpä kyllä. Eipä tässä mitään sen kummosempaa. Tuli vähän tämmönen pitempi purppasu, että minun edelleenkin väsyttää. Ja taas puristaa rintaa. Minun oli tarkoitus tänään, minun pitää kohta puolin lähteä kaverille koneetta laittamaan. Möin kaverille yhden koneen ja mie en tiedä mitä ne onnistu sen kanssa sähläämään, niin siitä ei näyttikö sen tuuletin pyöri kuulema. Ja no se on ainut mitä mie tänään teen, että minun olisi pitänyt auttoa lähteä, siis omaa auttoni laittamatta. Mulla on tuolla se uusi syyläri, puoli uusi, niin mie vaihan sen syylärin, olisin vaihtanut tänään, mutta vaihan huomenna. Huomenna sen syylärin, niin sitten mulla on tuossa tuo relessarja etuvaloille H4:lle, sen laitan kanssa. Mulla on siinä samanlainen relessarja Kiinasta tilattuja, mutta ihan suht toimivia, jos ei itse jaksa rakentaa. Me on rakentanut niitä niin monta, että nyt en ole jaksanut. Niin se entinen näppäile poikki ja laittoi tuo uusi vaan tilalle, että en löytänyt missä vika on siinä uudessa. Relleet naksui ja virto ei mene vissiin läpi ja relleet vaihoin, mutta silti ei vaan pala lamput. Että pitkät toimia lyhyet hävisi ja sitten välillä taas sitten lyhyet toimia pitkät ei toiminut ja saattoi välillä ihan pilikopimmiksi lyö ajaessa ja... Kyllä se kesti 2 vuotta se setti. Ihan täysin vittuilematta. Niin vaihto on nyt laittu talanveen vasten uusia. Tosiaan se uusi syyläri. Sitten tuo maski, minkä me näytin teille, näkyy tuolla takana tuolla päivän nurkassa. Maski laittu samalla, kun uusi syyläri on vaihdettu paikalle. Enpä... Sitäkään mitään kummen porukka rupeat tekemään, että syyläri vaihtuu, onkohan se peräti 12 millisellä kiinni yläpuolelta ja alapuolelta semmoisessa kumihahloissa vaan plätsi. Ja tietysti letkut pois. Se on siinä, se vaihto. Ja tietysti puhallin kiinni ja tai vielä kokeilla se puhallin, että se varmasti pelaa, mikä on siinä kiinni. Vaan luulen minä, että se pelaa, kun se tullaan aina se puhallin mukana, kun on uusi syyläri. Niin hyvännäköinen se on se syyläri kyllä. Ja tuossa minä jo yksi ilta letkulla läpi sitä vettä työnsin, niin ei sieltä tullut mitään. Semmoista perus, vähän tummentunutta vettä, mutta ei se mitenkään ruosteista ollut tai mitään, niin. Mie laitan sen kiinni ja sitten mie laitan sen syylärin tai vesitilojen puhdistusaineen sinne varmaan
tai vaikka kaksi pulloa, me mietin, että me ostan ja mie käyn ajelemassa muutama sata kilsa pelkkää vettä ja sitä puhdistusainetta laitan vaan, ja, tai mitä siellä nyt on, jääpi sitä nestettä, niin täytteen vaan ja sitä puhdistusainetta ja sillä mennä. Sitten puhistuu tosi sisäkennoihin sitten kunnolla, niin tota, on talvella sitä lämmintä, kun tuossa on vähän sitä vikkoa ollut, että se talvella mä en ole oikein. Siis se kyllä, siis lämpii ja auto ihan täysin oikeasti lämpöihin, mutta ja sisällekin tulee lämmintä, mutta ei se kyllä mikään lämmin auto oo. En mä tiedä, vuottaako se jostain vai mitä vittua, mutta tälleen hönkki. Tietysti tässä on melkein täydet akut, ja tää antaa 5 volttia 100 wattiin tälle tankille, tälle atolle siis. Vaihoin just tankin tuosta rellusta, niin tuo antaa 4,20 volttia 100 wattiin, vai kun tasaan 4 volttia, tää antaa 5 volttia. Paitsi että eipä se annakka, kun antaa 4,2 volttia. No, tarkenna. 4,2 volttia antaa näköjään tämä. Äsken näytti 5 volttia. Mutta tuo antaa vain 4 volttia. Tuo tunnistaa muistaakseni 0,2 tämä Aton, vaikka tämä on 15. Niin. Tämä on kuin 100 wattilla, niin tämä on paljon tiukemmin pusko kuin tuo. Hyvä evästähän se on. Tästähän tuli melkein tunnin mittainen burppasu, että Nokian puhelimista vielä sen verran, että niitä on varmaan nyt kymmenkunta tuolla. Mutta tämmönen olisi idea, että tosiaan hakisit tuota uuden tuon liittymä ja semmoisen, minkä antavan tietyille tyypeille, ja se on siinä. Että ei tarvi tätä ihan päässä kokonaan netistä irti. Että ei tarvi olla. Sen mie todellakaan lopettamassa näiden videoiden tekemistä, en mie sitä sano, mutta sille, että Facebookit ja muut jää niinku ihan, kun lähet tuonne jonnekin. Että ei tarvi miettiä, että mitähän siellä taas, ja koko ajan bling blong, käet on paskassa, kun rakennat autoja, ja kun bling blong puhelin huuttaa, voi vittujen kevät. Voipihan sen laittaa äänettömälle, ei siinä mitään, mutta kuitenkin työpuhelin. Niin, no vielä voisin kertoa sen verran, tässä tullaan varmaan tunnin vlogi, mutta vitunko väliä, jos joku kahtoo, niin eilen kävin tuolla työkkärissä, mulla oli aika, niin mie saatan saahan nyt työkokeilupaikan tuohon Lieksan suurimmalle kiinteistöhuollolle, ja mulla on parin viikon perehdytys siinä. Jos minä saan sen paikan, niin mulla on parin viikon viiva kuukauden perehdytys siinä. Sen jälkeen minä luultavasti saan kaupungilta oman auton, pakettiauton tai lava-auton. Ja minä pääsen tekemään, minä käyn varastolta kampeet ja minä teen mitä käskettään periaatteessa. Että minä olen siellä kuukauden kaksi. Kolme työkokeilussa, ja sen jälkeen saatan päästä hyvällä tuurillani niin palkkatuella siihen työhön, joka olisi ihan kyllä huippuhomma, että ihan niin kuin älytön mahdollisuus mulle, että huhhuh. Eli talvella auraamista, ja tietysti ensimmäisenähän ne kanittaa tuohon niinku luultavasti noihin tuota
päivystyshommi, että pitää olla sitten heräämässä, jos joku tarvii jää oven aukassuun ja silleen, niin mitähän muuta. Eipä siinä sen kummosempaa. Joku siellä oli jo ollut samasta systeemistä puhuvat ja sanoi, että oli tykännyt olla. Se olisi päässyt kuukauden jälkeen palkkatuelle, mutta se oli saanut töitä toisesta paikasta suoraan, niin kuin ihan työn, niin se ei ollut sitten ottanut sitä. Mutta nyt niillä ei vissi ole ketään siinä tilalla. Että minä olisin niin kuin periaatteessa tämän kyseisen paikan pomoon alasena niin kuin tekemässä näitä hommia. Eli luultavasti aluksi perehdytettävänä sille. Mutta aikaisemmin minä kysyin kaupungin kautta tätä samaa hommaa. Eivät ottaneet. Mutta kaupungin alainen periaatteessa on tämä silti tämä homma. Niin eri kautta kuin männö, niin on ihan eri äänikellossa. Mutta ei siinä mitään. Eiköhän me päättää tämä tähän, niin minä lähden ottamaan lisää kahvia ja lähden kahtomaan ton kaverin koneen, niin eiköhän se hoiju kuntoon. Yksi näyttiksen tuuletin tässä. Elikkä jos haluaa, niin kommentoikkaa, peukut ylös. Siellä alla näkyy Twitteri, Instagrami, Facebook, linkit, minne voi käydä laittamassa kommenttia. Ja Facebookissa yksityisviesti, YouTubessa saa laittaa yksityisviesti. Ja sähköposti saa laittaa, se löytyy kans sieltä allalta. Sitten jos menee sinne minun kanavasivuille, siellä näkyy kaikki nämä linkit siinä yllällä kansa. Ja niin eipä siinä. Tilatkaa kanavaa ja jos tykkäätte katella, niin joku jo sanoo mulle, että tykkää pitemmistä V-logeista, niin tää on nyt sitten pitkä V-logi, että mie en tiedä, mikä tullo seuraa. Mie nyt varmaan otan tuon tripodin mukaan, jos mie tuonne kotipihaan menee ja pääse halliin tekemään hommia, niin mie otan tuon tripodin ja vähän kuvailen sitä. Jos mie saan kunnon valaistuksen siihen, niin mie vähän kuvailen sitä syylärin vaihtoa, niin näettepähän sitten siitä. Mutta siihen asti morjens!